Kansalaiset, täällä Suomessa on uusi päihde, joka on tavallaan päihde ja puoliksi päihde, mutta sitten se ei kuitenkaan ole. Ja se päihde on lakupatukka. Ja tää on sillä tavalla päihde, että sen voi muuttaa lakupiippupäihteeksi sillä tavalla, että vääntää lakupatukan pään silleen, että se näyttää vähän lakupiipulta. Nyt mä sitten aion nauttia tätä. Lakupatukka potkii. Ja se lakupatukka pitää myös kieltää, jotta ei se aiheuta tollasia reaktioita. No niin, tää komediasketsi oli tässä. Muista tilata kanava ja muista tykätä videosta, tiedä, että en oo hyvää näyttelemään. Se oli lakupatukka. Moi moi.